vääntö jatkuu, näin tullaan jälleen tuohon Fennian maaliviivalle. Esko Tuisku edellä ja Jukka Nyberg kakkosena. Nyt mennään tuonne eka kaarteeseen. Ja siinä pääsee Tuisku pikkasen karkaamaan. Nyberg arpoo ajolinjaa siellä kierroksella ohitettavien seassa. Ei löydä oikein ohituspaikkaa, niin Jukka Nyberg noista muutamasta kierroksella ohitettavasta. No niin, näin on TV-kuvissa Esko Tuisku, joka johtaa tätä kilpailua nyt kun on 12 kierrosta hänen osaltaan kilpailua takana. Jukka Nyberg ylitti juuri hetki sitten maalilinjan ja on 3 sekuntia perässä. Juuri tällä hetkellä nähdään TV-monitoreissakin päärakennuksessa, kun Esko Tuisku on pitänyt alusta pitäen ylivoimaisesti parasta vauhtia. Jukka Nyberg oli äsken aivan kannassa, mutta kun kierroksella jouduttiin tekemään ohituksia, niin vähän jäi Jukka Nyberg pussiin parin kaverin taakse ja näin ollen Esko Tuisku, joka nyt takakurvissa on tulossa etusuoralle, on repäissyt 3 sekunnin marginaalin. Tässä mennään sen verran reipusta vauhtia, että metreissä tuo ero on kyllä suhteellisen pitkä jo, mutta pienikin virhe tasoittaa pusseja huomattavasti. Kolmantena oleva Hans Lindqvist on jäänyt kärjestä hieman enemmän. Itse asiassa Hans Lindqvist on kierroksella ohitettuja ja Harri Hynynen kolmantena 7,5 sekuntia perässä.